siitä lähdettiin.
Kylläpä tuli lämmikkeli. Tää on ihan hyvä. Heinät on kuopettu siitä nurin. Tässä raivosin vähän tuota. Katsotaanpa tässä. Raivosin vähän. Takakonttiin pitää nämä vettä. Nää kaikki takakonttiin tästä. Täällä on pentipurkit osinne ja metallin kerrauksen. Metalli mennään no. Aikaisen eläneet nämä, mitä tässä on. Nämä on. Aikaisen eläneet. Joo. Sieltä käypi. Käypä sitten. Mennään sitten. Sirpistelee.